Jaha, muonantakki ua, terve vuo. Tässä tänne iso saealue iltasella tulossa. Tässä tänne eilen jäi pyhänä niin vetäisemättä tuolla valakella nuo. Kuka sieltä tullut? Miukas, eikö se minua huomo? Pintekisso ei huomo. Pintekissan poikko eivät huomo. Pikkisekissa, etkö sinä hiirulaisi jo tänne? Joko se on hiirulaisia tullut? Niin. Joko niitä on näkynä hiirulaisia pienille kissalle, pienille hyrrykälle. Hiirulla, että mualla on marskikissa olla kaverina siinä. Mualla on marva, että marskikissa siinä olla kaverina sitten pikkinen kissa. Niin. Hyrrykkä saa olla kaveri. Mahdottomampiin kissa. Marski. Sapi olla ukkeli kaverina sinä sitten. Ukkeli saa olla sitten kaveri. Pikkinen kissa. Niin, pikkinen kissan poika. Hyrrykkä, niin. Mahdottoman muka. Muuta on kuin mahdottoman muka. Pikkinen kissa, niin onko se pikkinen kissa, semmoinen hyrsykkä se on, semmoinen pikkinen hyrsykkä, niin mahdottomampiin kissa, niin onko sitä mahdottomampiin, niin mahdottomampiin kissa, marski on mahdottomampiin, semmoinen kissa. Marski semmoinen mahdottomampi. Niin. Mukava kissa semmoinen se on. Hiirulaisia. Elenki iltasella ison hiirulaisen näkyy suovat. Ratustel sitä hiirulaista sitten ratustel. Pikkinen kissa. Niin. Pikkinen kissan hyrrykkä se. Pikkinen kissan hyrrykkä, niin. Mualla on meidän ruvettava, kun keliä on, niin tuo valakkeeksi nämä alapuitteet. Eihän se nyt kauan kerkisi tänään vielä toiseen kertaan, jos kerkisi kuivahtoon, niin toiseen kertaan veteltöön sitten. Pinin kissan kanssa vedellään toiseen kertaan. Pinin kissan kanssa. Hyrrykän kanssa. Pienen hyrrykän. Se on semmoinen pikkuinen kissa tämä. Niin, pikkuinen kissa. Pikkuinen hyrrykkä tuo semmoinen. Pikkuinen kissan poika. Semmoinen mahdottoman mukava. Mahdottoman mukava kissa. Ne mahdottoman mukava, niin. Hyrrykkä. Oliko sulla jo sillä kuitenkin ollut jo hiirulainen? Oliko se jo hiiru? Pienille kissalle, niin. Hyrrykälle. Pienille kissa. Pienille kissan pohjalle. Oliko se jo hiiru? Oliko se jo hiirulainen? Oliko se jo pikkinen hiirulainen? Vielä lämpimiä päiviä, mukava pellolla olla. Pevettä satamaan, niin sitten sitä ei ennen. Lähettävä sitten kahtelemaan hiirulaisia. Unissa katella hiirulaisia. Uunimpialla pötkötte sitten kylmillä päivillä. Pikku kissa, niin hyys. Sinä oot semmoinen hyrrykkä, pikkinen kissa, niin se on semmoinen.
leikkinen kissa. Pikku hyrrykkä se kissa on. Kissa pikkinen hyrrykkä on semmoinen, käy tervehtimässä. Siellä puskista vähän kahtelussa hirulaa. Eihän sinne minä rupean muilin tekemään. Tuosta pakittelen tuon isän vehkeen pois. Se on se marski, on semmoinen. Entäs mielissään on? Hirmu mielissään, tuo isän poika on mielissä. Ui, kun vilahti pois. Isä mielissä. Älä nyt. Minnekä marskilla kei? Voi ei nyt osso mitään tässä touhuta. Kiitän muuta, niin. Marski. Isän poika. Pikkinen kissa. Hyrrykkä. Isän hyrrykkä, pikkinen tää kyllä aika hyvin peitti jo yhdellä kerralla. Mä oon aika paksua, minä en ohentanut. Katoot, äkkiä tuonne kyllä toisinkin kertaan vetästä. Tai katoot. Muru kittyi siihen kahtomaan pikkinen kissa. Muru kittyi kahtomaan, mitti se touhuvaa teillä pikkinen, eikä se ole tarttu turkkiin tuo. Valaaketa sitten. Ei kai sitä tarvitse. Eihän tuo mene. Pienelle murulle. Nytpä se on vetästy kertaalta. Marski mennä taas tuppa. Touhuvaa taas eistä kanssa. Tässä vielä kertaalleen vetästy.
Ei saa marski mennä kiusaamaan murua. Ei saa mennä murua kiusaamaan. Ei saa mennä kiusaamaan murua. Muru on vanha ihminen. Murun pitää antaa olla rauhassa, kuule sinä Viliperi. Kissan Viliperi pitää muru antaa olla kuule ihan rauhassa. Minä vaan kastelemaan hiirulaisia sinä. Murun antaa rauhassa. Kyllä se vähän sen muuttu kuin valakkeeksi tullut. Oven pielet on etenkin nuo nurkkalla, oven pielen laavat. Kissat keksii, jotta pääsee sisälle, kun rapsauttaa, raapii oveen, niin pääsee sisälle. Tullovat laskemaan. Niin ne on raapinnan nuo oven pielet niin muolittomaksi. Ne on varmaan misuressukankin, kynnenjälääkin oli tuossa. Nyt ne peitty. Pitää sen vielä toinen kerta vetästä tuohon. Tää nyt pari tuntia kuivoa ja vetää sen. Niin sitten on tämä etupuoli. Ei tapella nyt. Höh. Mitä se on tuossa tuo? Kissa tappella. Joo.